Tervetuloa Ratsa Jooga meditaatiokurssin kolmannelle kerralle. Tänään teemana on tietoisuuden osat, mieli, äly ja alitajunnasta löytyvät sanskarat. Me ollaan tähän mennessä käyty läpi ajatuksia, kuinka valtava vaikutus ajatuksilla on meihin. Oli positiivisia ajatuksia, käytännöllisiä, negatiivisia ja turhia ajatuksia. Me opittiin erotteleen erityyppiset ajatukset. Me opittiin tarkkaileen, huomaan ja tiedostaan, mitä me ajatellaan. Ja me opittiin myös, kuinka ohjataan niitä oikeaan suuntaan. Seuraavalla kerralla me opiskeltiinkin sitä, kuka on se, joka luo ne ajatukset. Kyllä, siihen on helppoa vastata, että no minä. Mutta kuka se minä oikeasti on? Me keskusteltiin sielusta ja kehosta, kuinka sielu on kuin auton kuljettaja ja keho on kuin auto. Ne on kaksi täysin erillistä juttua, sielu ja keho, mutta ne toimii yhdessä, mutta ne ei ole yhtä. Ja silloin kun mä oon tietoinen tästä asiasta, silloin mä oon sielutietoinen. Eli kysymys ei ole pelkästään siitä, että uskoo sieluun, vaan opettelee elämään elämäänsä sielutietoisuudessa. Sillä silloin ne kaikki kauniit sielun ominaisuudet pääsee esiin. Rauha, rakkaus, onnellisuus, viisaus. Ja se toinen vaihtoehto on kehotietoisuus. Ja tässä ei ole mitään sellaista harmaata välivyöhykettä, jossa olisi niin sanotusti turvassa. Vaan me ollaan joko sielutietoisia tai kehotietoisia. Toki kehotietoisuudellakin on omia syvyysasteitaan. Voi olla tosi kehotietoinen tai sitten ehkä vähän kevyemmin kehotietoinen. Me käytiin läpi, mitä se tarkoittaa, että me samaistutaan kehoon ja rooleihin, vaikka ne on vaan väliaikaisia. Sielu tulee ja näyttelee ihmisroolin tai useita ihmisroolia ja palaa sen jälkeen takaisin sinne, mistä tulikin, sielujen maailmaan, kotiin, ihanaan valon maailmaan, joka on täynnä rauhaa ja autuutta ja suloista hiljaisuutta. Tänään me tutustutaan nyt syvällisemmin tähän tietoisuussanaan. Koska jos me oikeasti halutaan harjoitella sielutietoisuutta, meidän täytyy ymmärtää, kuinka se mun tietoisuus oikein toimii. Mitkä ne osat on, mitkä niiden osien funktiot on. Joten lähdetäänpä liikenteeseen. Ensimmäiseksi käytännön esimerkki kehotietoisuudesta. Ja tämä esimerkki on nyt äidin näkökulmasta. Eli äiti, joka identifioituu siihen äidin rooliin. Se sielu siellä luulee olevansa äiti. Ei niin, että hän näyttelee äidin roolia, vaan identiteetti pohjautuu siihen, että minä olen äiti, ja koska tilanne on se, että tytär on ollut jollakin tavalla tottelematon. Ehkäpä se tytär on ajanut päin punaisia mopoautolla, ja nyt on aika keskustella kotona. Joten mitä seuraa tästä tietoisuuden tilasta? Äiti kokee silloin
vihaa. Vihan alle monesti kätkeytyy pelko. Sitä on kovin huolissaan siitä tyttärestään. Ja silloin kun äiti kokee tätä vihaa, niin miten se vaikuttaa näihin keskusteluihin tyttären kanssa? Onko ne kovin hedelmälliset? Kyllä, tytär on tehnyt väärin, ajanut päin punaisia, jäänyt siitä kiinni. Ja miten se asia nyt hoidetaan? Kehotietoinen asenne on se, että minä olen äiti, sä oot mun tytär, sä kuulut mulle, sä oot mun omaisuutta, minä sanon ja sinähän tottelet. Eli energia on kovin kova ja karkea ja vaativa. Ja visio, millä kohdataan se tytär, kun hänen kanssaan istutaan jutteleen asiasta, hänet näkee tottelemattomana tyttärenään. Ja mitä tästä seuraa? Saattaa hyvin todennäköisesti seurata uhkailu. Jos sä vielä kerran teet näin, .. Ja mikä on seuraamus tällaisesta niin sanotusta keskustelusta? Suhde huononee. Eli kuten huomaatte, niin tämä oli hyvin tämmöinen yksipuolinen juttu. Ja tämä on hyvin tyypillistä kehotietoisuudessa. Silloin kun on egoa siitä, että minä olen äiti, niin silloin itse asiassa se tekee itsekkääksi. Ei silloin ajattele niitä tilanteita muuta kuin omalta kannaltaan. Kyllä, siellä pinnallisesti sanoo, että no joo, no kyllä mä oon huolissani siitä, että mitä sille tyttärelle käy, mutta loppupeleissä se suurin motivaattori siinä on se, että sunhan on tehtävä niin kuin mä sanon. Ja täytyy muistaa se, että kyllä, silloinkin kun me ollaan kehotietoisia, niin totta kai sieltä löytyy myös se aito rakkaus takaa. Mutta pelko ei ole ikinä rakkautta. Rakkautta ei ole uhkaileminen. Mites tämä sama tilanne menee sielutietoisena? Eli silloin kun sielu ihan oikeasti pitää itseensä sieluna, jolla on äidin rooli. Ja hän kohtaakin nyt toisen sielun, joka näyttelee tyttären roolia. Tällä tietoisuudella on valtavan suuri vaikutus emotionaaliseen tilaan, sillä heti sitä on kykeneväinen kokemaan rakkautta, myötätuntoa, ymmärrystä. Sitä on yhteydessä kaikkiin niihin sisäisiin aarteisiinsa. Ja tämä ei tarkoita sitä, että keskustelua tyttären kanssa ei käytäisi, että asia painettaisiin vaan villaisella. Ei tietenkään. Äidin rooliin kuuluu se, että pitää kasvattaa tytärtä, pitää kertoa, mikä on oikein ja mikä on väärin ja auttaa tytärtä ymmärtää nämä asiat. Mutta miten eri tavalla tämä keskustelu kulkee, kun se tehdäänkin sillä sielutietoisella energialla ja yhteistyön asenteella? Nyt siellä ei olekaan sitä, että minä tässä nyt sanon ja sinä kuuntelet ja tottelet. Nyt onkin yhteistyön asenne. Tämä on kyllä oppimisen paikka meille kummallekin. Kyllä, mä voin katsoa itseeni peiliin, että hetkinen, onko mä näyttänyt hyvää esimerkkiä sille tyttärelle? Mitä jos hän on nähnyt, kuinka mä ajan päin punaisia? Olisiko munkin aika vähän tarkistaa, että olen sitä, mitä opetan, sillä lapset nyt oppii vaan pikemminkin sitä, mitä me tehdään, kuin sitä, mitä me sanotaan. Eli nyt on semmoinen hyvin nöyrä asenne
tällä äidillä, koska hän on nyt sielutietoinen. Ja tämmöisellä energialla, kun sitä lähdetään keskustelemaan, niin siitä keskustelusta tulee todella kaunis, rauhallinen, rakentava. Ei puhuta toistensa päälle, kumpikaan ei ole tuohduksissa. Sillä jos se äiti on voimakkaasti sielutietoisessa tilassa, silloin hän säteilee sellaista rauhallista, rauhoittavaa, turvallista energiaa. Ja ennen kaikkea, koska hän näkee sen edessään olevan henkilön sieluna, niin hän näkee hänet hyvänä, kauniina sieluna. Hän ei tuomitse sitä henkilöä siitä väärästä teosta. Kehotietoisuudessa me nähdään aina se toinen henkilö pahana, vääränä, säteit väärin. Sillä visiolla katsotaan, että sä oot nyt paha. Sielutietoisena asia menee täysin eri tavalla. Suhde paranee. Ja itse asiassa, kun se keskustelu on käyty rakentavalla tavalla, niin tytär tulee tottelevaisemmaksi. Koska totta kai sen tietää, että se oli väärin. Ei sitä tarvitse enää alleviivata. Me itse tiedetään hyvin se, että jos itse tekee jonkun virheen ja toinen tulee siinä sitten, niin katos nyt mitä teit, sä oot kyllä tosi töppä, älä sitä enää ikinä tee noin. Kuinka helppo se on ottaa vastaan sillä energialla? Tytär tietää tehneensä väärin. Jos siellä on lempeyttä, rakkautta, ymmärrystä, niin automaattisesti hän korjaa tapansa sen jälkeen, kun siitä on keskusteltu. Tämä on jotakin, mitä meidän kannattaa harjoitella. Me ei yhdessä yössä muututa 100-prosenttisen sielutietoiseksi 24/7, mutta nyt me ruvetaan harjoittelemaan sitä. Ja meistä voi tulla sielutietoisia ainoastaan harjoittelemalla oleen sielutietoinen, eikä pelkästään silloin, kun me istutaan ja meditoidaan, vaan myös silloin, kun me hoidetaan meidän ihmissuhteita, käydään töissä, siivotaan kotia, mitä nyt ikinä tehdäänkin. Niin sen takia on hyvä, että me käydään näitä tilanteita läpi ja tehdään itsellemme selkeäksi se, että miten sielutietoinen käyttäytyisi tässä tilanteessa. Miten sielutietoinen ennen kaikkea ajattelisi, miten sielutietoinen näkisi tämän tilanteen, miten sielutietoinen tuntisi tässä tilanteessa. Me voidaan käydä tämä koko ympyrä läpi. Ja sitten sanoa, no mitäs jos mä nyt olisin sielutietoinen. Ja sitten harjoitella sitä. Ja eikä kannata lannistua. Nimimerkillä kokemusta löytyy. Joskus menee hyvin, joskus sitten taas menee ihan penkin alle. Se kuuluu tähän oppimisvaiheeseen. Oppimiseen kuuluu epämukavuusalue. Siihen kuuluu se, että ei vielä osaa sitä uutta juttua, mutta haluaa oppia sen. Ja se riittää. Se vie meitä eteenpäin. Ja jokaikinen kerta, kun me harjoitellaan sitä sielutietoisuutta siinä käytännön elämässä, niin huomataan se, mikä meni hyvin. Ja se voi olla niinkin pieni juttu, että no, se tilanne meni kyllä nyt mun osalta ihan kehotietoisena, mutta hei, sen jälkeen heti mä pysähdyin miettimään. Enhän mä ole ikinä tämmöistä aikaisemmin tehnyt. Se on jo loistava juttu. Eli huomio aina siihen, mikä oli se pienikin onnistuminen. Minä olen sielu. Minulla on tietoisuus. Sielu on kotoisin täältä valon maailmasta. Sielu tulee näyttelemään ihmisroolinsa ja taas palaa sielujen kotiin. Tämä on hyvin klassinen Raja-jooga-opetuskuva.
siellä näkyy pienen pieni valonpiste, sielu, joka ohjaa kehoa. Ja tämä on kiva kuva, koska tämä kertoo siitä, että meidän on tarkoitus tulla aistiemme mestariksi. Me hallitaan sitä meidän kehoa. Siellä näkyy korvaa, nenää, suuta, silmää ja kättä. Minä, sielu, olen mestari, joka ohjaan kehoani. Ja jotta me voidaan todella olla jälleen kerran se mestari, niin meidän täytyy tuntea nämä kolme tietoisuuden osaa. Äly, mieli ja alitajunta. Tai alitajunnasta löytyvät ne sanskarat. Samalla tavalla kuin kehosta löytyy sydän, keuhkot, mahalaukku ja niin edespäin. Se on keho. Samalla tavalla sielusta löytyy äly, mieli ja alitajunta. Ne on kaikki osa sielua. Eli sielu on se, joka ajattelee ja ajatukset kantaa mukanaan tunteita. Se on silloin mieli, joka on aktiivisena. Samalla tavalla kuin keho. Sydän toimii koko ajan, vatsalaukku toimii, keuhkot toimii. Niin samalla tavalla nämä äly, mieli ja alitajunta, nekin toimii samanaikaisesti. Mutta on tärkeää, että me opitaan erottaa, mikä näillä kolmella on ero. Äly on se, joka ymmärtää, harkitsee ja sen jälkeen tekee päätöksen. Ja me voidaan tunnistaa tämä vuoropuhelu siellä päämme sisällä. Siellä on mieli, joka sanoo, mä haluun suklaata. Äly sanoo, hei, ei nyt joka päivä. Se oli päätös. Sitten jos se mieli on tosi, siellä on tosi voimakas sanskara siitä suklaan syömisestä, se on noussut sieltä alitajunnasta. Sanskara, eli muistijälki. Se on voimakas muistijälki suklaan syömisestä. Semmoinen ajatus, kun nousee mieleen, ja jos äly on heikko, äly sanoo, no, syödään nyt suklaata. Ja sitten se menee teon tasolle. Ja silloin se taas tallentuu sinne sielun alitajuntaan. Eli alitajuntaan tallentuu joka ikinen meidän tekemä teko ja joka ikinen meidän kokemus. Ne kaikki löytyy sieltä alitajunnasta. Meidän tavat, meidän asenteet, meidän kyvyt. Kaikki on tallentuneena sinne. Ja tämä on todella hieno juttu, että sielulla on kyky tehdä asioista automaattisia. Suklaansyönnissä ei ole mitään pahaa, mutta jos se nyt menee vähän överiksi ja syö joka ikinen päivä ja joka ikisessä hetkessä, niin silloin se on ehkä tapa, josta haluaa eroon. Mutta samalla tavalla meille syntyy myös kaikki hyvät tavat. Esimerkiksi käveleminen on sanskara. Silloin kun sielu oli vauvan kehossa, silloin se vielä vähän opetteli sitä kävelemistä. Mutta lopulta siitä tuli automaattista. Ja kuinka helpottavaa on, että meidän ei tarvitse tätä älyllistä pohdintaa tehdä joka ikisellä askeleella. On mahtavaa, että meillä on kävelemisen sanskara. Niin samalla tavalla me pystytään hyödyntämään nyt tätä tässä sielutietoisuudessa. Me halutaan luoda sielutietoisia sanskaroita, sielutietoisia muistijälkiä. Eli me halutaan oppia toimia sieltä rauhan, rakkauden, viisauden, selkeyden ja itsekunnioituksen tilasta käsin. Niin mitä useammin me toimitaan sieltä käsin,
silloin ne sielutietoiset sanskarat vahvistuu. Eli kyllä, mä voin kävellä joko kehotietoisena tai sielutietoisena. Ja jos mä haluan muuttaa sen tavan, että mä kävelen kehotietoisena, niin mun ei tarvitse muuttaa sitä kävelemisen tapaa, mutta mä muutan sen mun tietoisuuden tilan. Mä harjoittelen sitä, minä, sielu, kävelen, liikutan tätä kehoa. Ja tää on loistava tietoisuusharjoitus. Eli ei pelkästään silloin, kun me istutaan alas, että me vaan silloin harjoitellaan, että minä olen sielu ja tämä on keho, vaan myös kävellessä. Ja tämmöistä meditaatiota on helppo harjoittaa jopa silloin, kun imuroi tai tiskaa tai tekee ruokaa. Ja sitten myös harjoitella puhumaan sielutietoisena, tehdä siitäkin sanskara. Tehdä siitäkin sanskara, että käy töissä sielutietoisena, tekee tekoja sielutietoisena. Koska silloin me aina ammennetaan niistä meidän sisäisestä viisaudesta, sisäisestä aarteesta. Me tullaan kaikkiin tilanteisiin täytenä, ehjänä, kokonaisena. Me tullaan antaan. Sitä on sielutietoisuus. Jos me tullaan kehotietoisena, sen ekon vallassa, me tullaan tyhjänä, me tullaan vaatiin, ottaan ja me kerjätään hyväksyntää, kiitosta, kunniaa, mitä ikinä se onkaan. Eli se tekemisen laatu on tosi erilaista, koska se energia, millä mä teen, on kehotietoinen. Mutta me voidaan muuttaa tämä. Ja tähän me tarvitaan selkeä ymmärrys siitä, että meillä jokaisella on äly, mieli ja alitajunta. Nyt me käydään lävitse tämä sama asia vähän toisenlaisen käytännön esimerkin kautta. Me puhutaan Rajayoga-kurssilla näkymättömistä asioista. Sielu on näkymätön, mieli, alitajunta. Nämä on kaikki näkymättömiä juttuja. Meitä helpottaa se, kun me käytetään tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä, niin me ymmärretään, mistä on kysymys, koska sitä me haetaan takaa. Eli meiltä löytyy mieli. Ja tässä esimerkissä se on näyttämö. Ja ketä siellä näyttämöllä pyörii? Näyttelijöitä. Ja näyttämöllä voi olla yksi näyttelijä kerrassaan. Eli yksi näyttelijä aina vuorollaan tulee näyttelemään sinne mielen näyttämölle. Ja jokainen ajatus kantaa mukanaan itse asiassa kokonaista maailmaa. Tunnetta, mielipiteitä, arvoja, visioita. Ja jos se on todella voimakas ajatus, mikä sinne mieleen tulee, ja jos se oikein pääsee olemaan pitkän aikaan siellä mielessä, niin se pääsee oikein silloin kunnolla puhkeaan kukkaan. Ja silloin se levittää hyvin voimakkaan ilmapiirin sinne mieleen, eli mielialaa. Toki tänä päivänä ajatukset tulee ja menee tosi nopeasti, ja siitähän se mieli väsyy, kun sinne tulee koko ajan ajatuksia. Yksi on pari sekuntia, sitten taas toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes. Ne tulee ja menee sinne mieleen ne ajatukset, ja monestihan ne on hyvin samantyyppisiä ne ajatukset, eli kyllä siitäkin syntyy se mieliala, kun samantyyppisiä ajatuksia, erilaisia ajatuksia pyörii siellä mielessä. Mistä ne ajatukset sinne mielen näyttämölle tulee? Alitajunnasta, joka on backstage, eli takanäyttämö. Ja täältä alitajunnasta, kun ne ponnahtaa sinne mieleen, niin se, kuka kokee sen mielen näyttämön, on sielu. Ja täällä sielulla on
kruunu muistuttamassa meitä siitä, että minä olen tämä sielu, minä olen tämä kokija, joka kokee kaiken, mitä siellä mielessä liikkuu. Sielu on kuningas, tämän sisäisen maailman kuningas. Se on meidän alkuperäinen olemus. Nyt me ollaan palaamassa takaisin kuninkaan valtaistuimelle. Ja siinä meitä auttaa äly. Äly on kuin ohjaaja. Ja ohjaajan tehtävähän on valita näyttelijät sinne näyttämölle. Ja silloin kun ohjaaja on tosi kokenut ja viisas, hän tekee hyviä valintoja. Hän päästää ainoastaan hyviä näyttelijöitä näyttelemään sinne lavalle. Eli mitä sieltä löytyy? Sieltä alitajunnan backstageiltä. Sieltä löytyy sielutietoisia sanskaroita. Me voidaan puhua näistä sanskaroina tai ajatuksina. Sieltä löytyy myös ne egon sanskarat. Eli niin sanotusti hyvikset ja pahikset löytyy alitajunnasta. Ja nyt on ohjaajasta kiinni, kuka pääsee lavalle. Jos ohjaaja on kovin kokematon, tietämätön tai heikko, silloin sinne mieleen nyt tulee vaan se, joka on se kaiken voimakkaimmin puskemassa sinne lavalle. Kaikkein isoimmat, vahvimmat sanskarat helposti tulee sinne lavalle näyttelemään. Ja heti kun se tulee lavalle, niin välittömästi syntyy kokemus mieleen. Ja sielu kokee sen yrmynäyttelijän tässä tapauksessa. Sitten kun se palaa takaisin sinne alitajuntaan, niin nyt se yrmy onkin isompi. Eli joka ikinen kerta, kun yrmy pääsee lavalle, yrmy kasvaa, yrmy vahvistuu. Ja se tarkoittaa sitä, että hyvin suurella todennäköisyydellä yrmy pääsee paljon useamminkin sinne lavalle jatkossa. Ja tämä on nyt se syy, minkä takia tarvitaan sitä ohjaajaa. Koska muutoin siinä käy niin, että se kuninkuus katoaa. Koska silloin, kun pelkästään noi kehotietoiset, ekoon pohjautuvat sanskarat jyllää, niin silloin se, joka sitä näytelmää siellä mielessä katselee, voi pahoin. Ne ei ole kivoja tuntemuksia, mitä noi pahisjengi sinne mieleen aiheuttaa. Ja senpä takia, jotta me päästään takaisin siihen kuninkaan asemaan, joka todella voi nautinnolla katsella sitä ihanaa, kaunista näytelmää siellä mielessä, joka herättää tosi kauniita, ihania, hyviä fiiliksiä, niin meidän täytyy nyt panostaa tähän älyyn, tähän ohjaajaan. Sen takia me opiskellaan täällä tosi paljon henkistä tietoa, koska ensinnäkin ohjaajan täytyy osata nämä asiat teoriassa. Et mitkä on niitä hyviksiä ja mitkä on niitä pahiksia, mitä sinne lavalle ei kannata päästää. Ja tietenkään se pelkkä teoria ei riitä, mutta teoria tarvitaan ja teoria täytyy olla ohjaajalla tosi kristallin kirkkaana mielessä. Sen jälkeen harjoittelun myötä tulee kokemusta. Kyllä, ohjaaja tekee virheitä, mutta ohjaaja haluaa oppia. Ohjaaja haluaa ymmärtää syvällisesti. Ei vaan pinnallista teoriaa, vaan todella syvällisesti ymmärtää, että hei, minkä näyttelijän mun oikeasti kannattaa päästää lavalle ja miksi
ja mitä siitä seuraa. Silloin kun ohjaaja on tosi selkeä, se tekee selkeitä valintoja, selkeitä päätöksiä, että mikä sanskara nyt päästetään näytteleen lavalle. Niin se on se, mikä vahvistaa nyt näitä hyviksiä täällä. Täällä on tämä hyviksien tiimi ja sitten on toi pahiksien tiimi. Ja mitä enemmän nyt nämä hyvikset pääsee näytteleen sinne lavalle, niin ne kasvaa ja ne vahvistuu ja ne voimistuu. Ja nyt tämä yrmyjengi, kun ne ei pääse koskaan enää sinne lavalle, tai no jos ne nyt joskus pääsee vähäksi aikaa, koska kyllä se oppimisprosessi vie myös aikansa, mutta ohjaaja nykyään huomaa sen paljon nopeammin ja sanoo, että no niin pois siitä, mä valitsen ton toisen näyttelijän sen sijaan. Niin tämän ansiosta nyt nämä rupeekin, nämä pahikset heikkeneen. Ja tällä tavalla me pystytään muuttamaan mikä tahansa huono tapa, mikä tahansa epämukava sanskara, epämukava muisto, epämukava persoonallisuuden piirre. Me pystytään kaikki nämä asiat muuttamaan valitsemalla sieltä ne alkuperäiset näyttelijät. Koska ihan jokaisella meillä on jo valmiina nuo hyvikset siellä meidän alitajunnassa. Ja tämä nyt on se hyvä huippu-uutinen. Eli se ei kenelläkään ole tyhjä, tuo hyvisosasto. Se on jokaisella meistä täysi. Mutta kyllä, ne on ehkä heikkoja, koska niitä ei ole päästetty sinne lavalle näytteleen. Se on johtunut ohjaajan kokemattomuudesta, tietämättömyydestä. Mutta nyt kun se ohjaaja on herännyt, se tajuaa, mikä rooli hänellä on. Hän tajuaa, että hän voi kehittyä ohjaajana, hän voi oppia. Niin nyt hän rupeekin tekemään niitä oikeita valintoja, oikeita päätöksiä. Ja sen ansiosta tämä hyvisjengi vahvistuu ja voimistuu. Ja nyt jos muistatte, alitajuntahan oli se, mikä tekee asioista automaattista. Kun hyvisjengistä tulee iso ja vahva ja voimakas, niin ohjaajan työ on tosi helppoa, koska ne rupeekin tulee sieltä automaattisesti lavalle ja ohjaajan ei tarvitse hirveästi niin kuin tehdä edes hommia, vaan semmoinen kevyt kiinnittää kevyesti huomiota, että ettei häntä huijata, ettei siellä joku pahisjengiin kuuluva pukeudu enkelin kaapuun ja yritä päästä sinne lavalle, niin totta kai ohjaajan täytyy säilyttää semmoinen kevyt huomio. Mutta tällä tavalla niin siitä sielutietoisesta elämästä tulee tosi helppoa, kun me tehdään toistoja. Uudestaan, harjoitellaan käveleen sielutietoisena, puhun sielutietoisena, tekeen töitä sielutietoisena, hoitaan kotia sielutietoisena, käymään harrastuksissa sielutietoisena. Niin tällä tavalla se sielutietoisuus juurtuu siihen meidän arkielämään. Ja nyt me aletaankin luontaisesti käyttäytyy sielutietoisesti. Mutta tämä on se prosessi, tämä on se transformaatioprosessi, kuinka se menee. Tärkeää on ymmärtää, että pahikset ei helpolla halua luovuttaa. Ne on alussa isoja, vahvoja. Ne on tottunut pääsee sinne lavalle. Ja ne voi tulla sinne tosi karkeasti. Niin kuin omistajan elkein. Ja ohjaaja saattaa vaikka pillahtaa itkuukin välillä, että mitä mä oikein teen. Mutta ei muuta kuin tiedon omaksumista vaan lisää ja meditaatiota. Koska mitä enemmän sitä meditoi, sen voimakkaammaksi ohjaaja tulee. Eli ohjaajan täytyy tulla täydeksi tietoa, tosi viisaaksi.
mutta myös voimakkaaksi. Ja tätä me ollaan nyt koko ajan tekemässä. Me ollaan menossa oikeaan suuntaan. Eli tässä prosessissa me tarvitaan kärsivällisyyttä, pitkäjänteisyyttä ja se, että me tehdään tästä harjoittelusta kivaa, koska tämä on kivaa. Yksikin yrmy tuolta pahisjengistä, kun vähäkin pienenee, meidän olo helpottaa heti. Saatika sitten, jos yksikin yrmy ei enää koskaan tule näyttämölle, meidän elämänlaatu muuttuu todella paljon. Koetaan keveyttä, koetaan kuinka paljon on helpompi olla sielutietoinen, tulee enemmän onnellisuutta. Elämästä tulee kivemman olosta. Eli palkinto on suuri. Ja jo pienikin muutos siellä alitajunnassa vaikuttaa siihen meidän jokapäiväiseen tietoisuuden tilaan todella, todella, todella paljon. Kerrataanpa vielä. Eli mieli. Mielihän oli se näyttämä. Eli jokainen ajatus, eli näyttelijä, kun se tulee sinne mielen näyttämölle, niin sieltä löytyy tunne, asenne, värähtelyt, aikeet ja visio. Eli jos sinne esimerkiksi tulee ajatus siitä, että minä nyt teen tämän tietokonehomman. Ja jos se ajatus on kehotietoinen ajatus, jos siellä on vähän sellaista stressinpoikasta mukana, niin silloin se tunne on se, mikä valtaa sen mielen. Ja se, mikä sieltä sanskarasta löytyy, kun se on ekoon pohjautuva sanskara, niin siellä on voimakas onnistumisen tarve sen tehtävän kautta. Ja siitä syntyy se stressi, koska sitä pelkää, että mitä jos mä en onnistukaan tässä, mitä jos mä en olekaan hyvä, niin sitten ei mua kunnioiteta, eikä mua enää arvosteta, eikä musta enää tykätä. Niin tämä on koko tämmöinen niin kuin arvomaailma, mikä siellä yhden ekoon pohjautuvan sanskaran mukana tulee. Mutta ihan samalla tavalla, jos se on sieluun pohjautuva sanskara, niin sieltä tuleekin rauhan enkeli sinne mieleen, joka ymmärtää, että mä en ole mun tekoni. Ne on vaan tekoja, mitä mä teen. Ja mä teen niitä tällä ilon ja onnellisuuden keveällä energialla, ottamatta mitään paineita, koska ei ne paineet auta sitä, että saadaan se tietokonehomma tehtyä yhtään nopeammin. Päinvastoin ne heikentää sitä kykyä saada se tehtävä päätökseen. Alitajunta, se on ikään kuin muistipankki. Se on se backstage. Siellä on tallentuneena kaikki teot, mitä me ollaan tehty tässä elämässä ja muissa elämissä. Sieltä löytyy kaikki meidän mielipiteet, muistot, tavat, taidot, kyvyt, traumat, temperamentti. Ja näistä syntyy yhtä kuin meidän persoonallisuus. Eli meidän alitajunnan takia me ollaan erilaisia. Koska se riippuu siitä, että minkälaisia asioita mä oon tallentanut sinne alitajuntaani. Kysymys ei suinkaan ole siitä, mitä mulle on tapahtunut, vaan miten mä oon suhtautunut siihen, mitä mulle tapahtuu. Se tallentuu sinne alitajuntaan. Muistan, kun kolme ystävää työskenteli eräässä isossa yrityksessä, joka irtisanoi ison osan väkeä. Anteeksi, heitä oli 2 kappaletta. Ja toinen heistä masentui täysin. Sanoi, mun koko elämäntyöni on mennyt ja
ei tästä tule yhtään mitään. Ja olihan mä nyt vähän kyllästynyt siellä hommissa, mutta mitä mä nyt teen? Mä oon työtön, ei ole rahaa, ei ole yhtään mitään. Ja toinen ystävä, jolla oli tismalleen samanoloinen elämäntilanne, mikä tällä mun toisella ystävällä. Hän oli taas aivan täynnä intoa ja innostusta. Ihanaa vihdoinkin. Mä olin vähän kyllästynytkin siihen, että mä oon tehnyt sitä hommaa niin kauan. Että tää on mahtavan potkun pyllyyn, että nyt on aika tehdä jotakin uutta. Voi vitsit, mitähän tästä oikein syntyykään ja kehkeytyykään. Toinen oli toivoa ja uskoa täynnä. Ja toinen lannistunut ja masentunut. Mitäs luulette, kumpi saa todennäköisemmin uuden työpaikan? Eli me voidaan vaikuttaa siihen, miten me suhtaudutaan siihen, mitä meille tapahtuu. Ja tämä on nyt tämä oppimisprosessi. Tästä hetkestä eteenpäin me voidaan oikeasti vaikuttaa siihen. Ja se, mitä me ollaan tallennettu sinne meidän alitajuntaan aikaisemmin, meidän pitää olla tosi myötätuntoisia ja lempeitä itseemme kohtaan. Kyllä. Olen ollut henkisesti tietämätön, niin kuin täällä on nyt kaikki muutkin täällä maailmassa. Se on hyvin pieni vähemmistö, mikä oikeasti harjoittaa näitä asioita ja ymmärtää näitä asioita. Joten se on aivan ymmärrettävää, että näin on käynyt. Mutta nyt on nyt ja mahtavaa. Nyt mä tiedän. Ja nyt mä pystyn valitsemaan, mitä mä tästä hetkestä eteenpäin tallennan sinne mun alitajuntaan. Ja mikä parasta, jopa ne epämiellyttävät muistot mä pystyn puhdistamaan. Esimerkiksi, jos vaikkapa mun ystävä on hukkunut, ja aina kun mä näen järven, mut valtaa vähän semmoinen epämiellyttävä olotila, suru tai pelko. Sen takia mä en ole käynyt uimassakaan pitkään aikaan. Mä pystyn muuttamaan sen muiston sillä ymmärryksellä, että se meni just niin kuin sen pitikin mennä. Menneisyyttä ei voi muuttaa, sen voi vaan hyväksyä. Ja mitä enemmän mä kapinoin sitä vastaan, mitä on tapahtunut, sen enemmän mä kytken itteni siihen menneisyyteen. Eli itse asiassa ainoa keino päästää irti ja jatkaa elämäänsä on hyväksyä se tapahtunut. Ja henkinen ymmärrys auttaa meitä hyväksyyn sen tapahtuman. Me ymmärretään, että hei, silloin mä en ymmärtänyt, että hän on sielu. Että eihän se mikään kuollut. Se oli vaan keho, joka kuoli. Se oli auto, joka meni kolarissa ihan mäskäksi, toimintakyvyttömäksi. Että onpa ihana asia, että tämä sielu sai nyt uuden auton, jolla se voi taas uudessa elämässä jatkaa matkaansa. Eli henkinen ymmärrys auttaa meitä katsoon niitä menneisyyden epämiellyttäviä muistoja aivan eri perspektiivistä, eri näkökulmasta. Ja tämä on se, mikä tulee hiilaan sen meidän alitajun. Meidän on mahdollista parantaa meidän alitajunta kaikista epämiellyttävistä muistoista. Ja meidän ei tarvitse ruveta pönkiin sitä alitajuntaa mitenkään erikseen, mennä johonkin regressioterapiaan ja selvittää, mitä on tapahtunut aikaisemmissa elämissä ja mistä tämä tulee ja sun muuta. Ei, se riittää, että me katsotaan tätä nykyhetkeä. Sillä hetkellä, kun se sanskara, vaikka nyt se muisto siitä ystävän kuolemasta siellä järvellä, nousee mieleen, niin sillä hetkellä mä käsittelen sen. Ja jos tämä on tapahtunut edellisessä elämässä, silloinhan mä en tiedosta sitä, miksi mulle tulee epämiellyttävä olo aina kun mä näen järven. Koska mä en muista sitä edellistä elämää. Mutta aina kun mä näen järven, tulee paha olla surupuseroon. Mutta se riittää, että mä ymmärrän sen, että täällä on nyt taustalla todennäköisesti, että mä oon menettänyt jonkun. Tai ehkäpä mä oon itse
kuollut siellä. Ja se on se syy, minkä takia kannan tämmöistä voimakasta muistoa mielessäni. Niin korostan vielä sitä, että mun ei tarvitse tietää silloin, kun on kysymys edellisistä elämistä, mitä siellä on tapahtunut. Se ei ole ollenkaan oleellista. Mä voin parantaa sen tässä hetkessä ja nyt. Koska meidän ei kannata siellä menneisyydessä vierailla yhtään sen enempää kuin on pakko sen oppimisen kannalta. Koska nyt täytyy muistaa se, että aina kun mä mietin sitä mennyttä, jos mä mietin sitä sillä vanhalla tavalla, kehotietoisuudessa, ne sanskarat vaan vahvistuu. Se muisto vaan vahvistuu ja voimistuu. Ja me halutaan nyt ihan muuta. Me halutaan parantaa se muisto. Ja sen takia mun kannattaa hyvin nopeasti siirtyä siihen, että hei, aina kun se muisto palaa mieleen, aina vaan uudestaan ja uudestaan, että ei tässä ole mitään hätää. Kukaan ei kuollut, hänhän on sielu, hän on jatkanut matkaansa eteenpäin ja ihan oikeasti mä haluan lähettää hänelle sinne uuteen elämään vaan ja ainoastaan ihania hyviä toiveita ja tervehdyksiä. En mä halua lähettää hänelle mitään kipua ja tuskaa. En mä halua semmoista energiaa sille sielulle lähettää, koska se sielu, ketä me ajatellaan ja millä tyylillä me ajatellaan hänestä, hän saa sen energian välittömästi. Joten mitä mä haluan hänelle sinne lähettää? Siitä on kysymys. Sitten on vielä äly. Äly on sielun osa, joka kykenee ymmärtämään. Se on se, joka opiskelee. Nyt tälläkin hetkellä siellä, kun kuuntelet tätä, niin koko ajan äly työskentelee. Äly pohtii. Onko siinä järkeä, mitä toi Ella puhuu? Se on äly. Ja mitä enemmän se äly alkaa ymmärtää henkisiä asioita, ja niin, että se äly alkaa todella omaksua ne henkiset asiat, niin sitä selkeämpiä ja parempia päätöksiä se äly kykenee tekemään. Ja älystä löytyy myös kyky muistaa. Ja tämä on tosi tärkeä, koska meidän pitää nyt muistaa, että me ollaan sieluja. Usko on hyvä alku, mutta se ei riitä. Meidän pitää muistaa, että minä olen sielu. Ja se on älyn tehtävä. Ja älystä on tänä päivänä tullut heikko ja laiska, mikä johtuu juurikin siitä, että henkistä täsmällistä tietoa ei ole ollut saatavilla. Mutta nyt mä voin ruveta vahvistamaan sitä omaa älyäni. Ja mitä vahvemmaksi ja kirkkaammaksi ja viisaammaksi äly tulee, niin sen helpompi on valita ne oikeat sanskarat sieltä näyttämölle. Katsotaanpa vielä, mitenkä joku tapa syntyy ja mitenkä se oikein muutetaan. Otetaan tämmöinen klassinen esimerkki tavasta, joka varmasti jokainen, joka sitä harjoittaa, niin haluaisi muuttaa. Tupakan poltto. Sieltä alitajunnasta nousee mieleen ajatus, haluaisin polttaa tupakan. Seuraavaksi se äly sanoo, hei, ei ole hyvä idea. Se ei ole hyvästä keholle. Mutta jos se mieli on sitkeä, se sanoo vaan, vänkää vastaan, ei kun mä haluun nyt polttaa tupakan. Sitten kun se äly antaa periksi, sanoo, ok, no tämän yhden kerran. Tämä teko tallentuu sinne alitajuntaan muistijälkenä. Siinä on tavan alku. Ja nyt kun se on siellä vahvistunut,
niin nyt seuraavan kerran se ajatus nouseekin seuraavana päivänä helpommin sieltä mieleen. Haluan polttaa uudestaan tupakan. Äly edelleen siinä vähän sanoo, että ei nyt, tämä nyt oikein ole kyllä hyvä juttu, että hei, ei tästä nyt seuraa kuule mitään hyvää, että se vie terveydenkin jossakin vaiheessa ja haiseekin pahalta. Mutta jälleen kerran se mieli on tosi vahva ja se sanoo, ei kun mä haluun. Ja nyt jos taas se äly antaa periksi, niin nyt se muistijälki, se tapa jälleen kerran vahvistuu. Ja hetken kuluttua siinä käy niin, että äly ei enää sano mitään. Siitä on tullut täysin automaattista. Automaattisesti tiettyinä kellonaikoina tietyissä tilanteissa ei siinä käydä mitään tämmöistä sisäistä dialogia, että poltanko tupakan vai ei, vaan se on täysin automaattinen toiminto. Ja nyt kun me halutaan purkaa tämä opittu tapa pois, niin on tosi tärkeää kysyä itseltään, että no miksi mä siitä tupakkaa poltan? Koska kysymys ei ole siitä fyysisestä riippuvuudesta niinkään, vaan siitä henkisestä riippuvuudesta. Mitä mä siitä tupakasta etsin? Onko se kenties hetki omaa aikaa, eli rauhoittumista, pysähtymistä? Ok, no mä tiedän sen, että se tupakan polttohan vie mielen rauhan, koska mieli on täynnä niitä haluja. Haluu vaan polttaa enemmän ja enemmän, ja sitten kun ei pääse tupakalle, on tosi tuskainen olo. Mutta mä uskon sokeasti, että se tuo mulle rauhaa. Ja tässä nyt tarvitaan nimenomaan sitä älyä. Eli älyn täytyy nyt hoitaa hommansa. Että se erottaa sen todellisen tarpeen siellä. Että hei, nyt kysymys ei ole tupakasta, vaan mielen rauhasta. Ja nyt keskitytäänkin luomaan uusi tapa. Eli me ei voida keskittyä siihen, että nyt ei saa enää polttaa tupakkaa, ei saa polttaa, ei saa polttaa, koska mitä enemmän näin ajattelee, sen enemmän vaan tekee mieli polttaa tupakkaa. Vaan mitä mä haluan luoda sen sijasta? No hei, no mä haluan luoda sitä rauhaa. Ja nyt kun mä otankin meditaation tavan, mä korvaankin sillä sen tupakan polton. Niin nyt mä saankin sitä kokea sitä aitoa sisäistä rauhaa. Ja se on se, mikä auttaa mua päästään irti siitä tupakasta. Ja aina kun se tupakka tulee mieleen, niin on tosi tärkeää, että fokus on siinä, mitä mä haluan luoda. Ei siinä, mistä mä haluan eroon. Koska nyt kun me keskitytään siihen luomiseen, niin silloin se meidän energia keskittyy ratkaisuun. Jos me sen sijaan jäädään pohtiin sitä, että no, voi vitsit, kuinka oli ihanaa silloin, kun mä poltin. Silloin mulla oli enemmän aikaa itselleni. Kyllä siitä tupakasta hyötyäkin oli, vaikka mulla niitä keuhkoputken tulehduksia oli aika usein. Ja isäkin kuoli keuhkosyöpään, mutta oli siinä kyllä niitä ihaniakin hetkiä. Jos äly antaa mielen fantasioida ja muistella niitä menneitä tällä tavalla, niin se on satavarma, että hetken päästä tapahtuu repsahtaminen. Eli on tosi tärkeää, että se äly niin kuin tuo sitä toista informaatiota sinne sisään. Hei, joo, no se on ihan totta, että sulla oli sitä omaa aikaa, mutta hei, ihan oikeasti, se vie terveyden. Ja mä oon nyt päättänyt, että mä oikeasti haluan satsata terveyteeni. Enkä mä halua olla riippuvainen mistään ulkoisesta jutusta. Että oikeasti, onko nyt joku muu keino, millä voisi sitä mielenrauhaa saavuttaa ja sitä omaa aikaa. Eli tällä tavalla niin kun lähtee ratkaisemaan sitä asiaa. Ja muistuttaa itseensä siitä, että hei, minä olen sielu ja rauha löytyy jo minusta ja voin kokea sen nyt
tällä sekunnilla, tällä hetkellä. Tällöin se äly alkaakin nyt tehdä oikeanlaisia päätöksiä. Ja tällä tavalla se uusi sanskara vahvistuu ja voimistuu. Ja lopulta, kyllä, sinne kuuluu ne muutamat takapakit, niistä ei parane lannistua, mutta suunta on kuitenkin oikea. Vähemmän ja vähemmän lankeaa siihen tupakkaan. Koska aina sitten, jos käy niin, että siihen lankeaa, niin on tosi tärkeä, ettei rupea syyttämään itteensä. Koska silloin, kun rupeaa syyttämään itteensä, mä oon heikko ja ei musta ole mihinkään ja olisi tämä pitänyt arvata ja ihan turha tässä nyt yrittää enää mitään. Yksi tupakka ja mä oon riippuvainen koko elämäni. Tämä on todella sapotoimista, itsensä sapotoimista, ja tämä ei ole totta. Eli syyllisyys on tosi alhaista energiaa, ja se vie meidät, se vie meiltä kaikki mehut siihen muutokseen, koska me tarvitaan nyt energiaa siihen muutokseen. Sitten kun me ollaan saatu se muutos vietyä läpi, sittenhän se on ihan helppoa. Ei se enää tuu sieltä se tupakanpolton sanskara sinne mieleen tietyn ajanjakson jälkeen. Ja sitähän on tutkittu, että uuden tavan syntyminen, niin eihän siinä mene kuin 21 päivää. Niin loppupeleissä se tapahtuu se muutos aika nopeasti. Joten positiivisuutta kehiin ja sitä, että kannustaa itseensä. Ja sanoo vaan, no se oli nyt vaan yksi virhe. Nyt tästä eteenpäin. Nyt mä taas jatkan positiivisella mielellä. Niin tällä tavalla me voidaan muuttaa mikä tahansa tapa. Ja tähän loppuu vielä kertauksena nämä sielutietoiset ja kehotietoiset sanskarat. Eli sanskara on muistijälki. Eli jokainen teko jättää jäljen sinne alitajuntaan. Ja jokainen kokemus, mikä me koetaan, niin se jättää jäljen. Vähän samalla tavalla kuin olisi muovailuvahaa ja siihen painetaan sormi. Niin se jättää sinne jäljen. Ja tämmöinen vahva jälki on teko, joka on toistettu monta kertaa. Ja sielutietoiset sanskarat löytyy meiltä kaikilta. Ne on siellä meidän alitajunnassa. Vähän samalla tavalla kuin työkalupakki, niin meillä on siellä, ne kaikki työkalut löytyy sieltä työkalupakista. Mutta jotkut työkalut on saattanut hautautua sinne ihan työkalupakin sinne alas. Niin nyt sillä älyn kädellä valitaan sieltä ne alkuperäiset työkalut. Ne alkuperäiset ihanat sielun sanskarat, jotka tuo hyvän mielen. Ja mitä ne kehotietoiset sanskarat nyt olikaan? Ne on sitä egoa ja kiintymystä. Eli, ja ne on opittuja. Ja sen takia, koska ne on opittuja, ne ei ole meidän alkuperäisiä. Sen takia näistä on loppupeleissä, me päästään niistä eroon aika nopeasti. Ja ne tunnistetaan ne meidän kehotietoiset vanhat sanskarat siitä, että niistä syntyy ylpeyttä, vihaa, pelkoa, katkeruutta, epävarmuutta. Ja nyt täytyy muistaa, että egollaan oli myös se alemmuuskompleksi, ei pelkästään se ylemmyyskompleksi. Kaikki nämä on niitä egon sanskaroita. Ja mikä on tavoite? Puhdistaa se alitajunta, jotta ne käytetään niitä alkuperäisiä sielun sanskaroita. Silloin meistä tulee luonnollisella tavalla sielutietoisia. Nyt on hyvä pohtia, että miten aion hyödyntää tätä ymmärrystä tietoisuudesta. Miten aion vahvistaa älyä? Mitä konkreettisesti aion tehdä, jotta se älyni viisastuu ja vahvistuu. Ja sitä voi miettiä, vaikka joku epämiellyttävä sanskara, minkä haluaa muuttaa, niin tiedostaa tämmöinen sanskara. Ja
kirjoittaa vaikka paperille, että mikä on se, mitä mä haluan luoda sen sijaan. Ja sitten keskittyä, tehdä harjoitussuunnitelma. Että mitäs mä nyt teen, kun se vanha sanskara sieltä tulee. Mitä argumentteja sen älyn pitäisi käyttää? Koska meidän pitää niin kuin ikään kuin jutella itsellemme tämä selväksi. Meidän pitää niin kuin sen ymmärryksen ja myös sen meditaation voiman kautta tehdä se transformaatio. Kiitoksia kaikille ja tervetuloa seuraavalle kerralle mukaan. Seuraava kerta käsittelee jälleen kerran mielenkiintoista teemaa, eli henkistä maailmaa ja fyysistä maailmaa. Meidän täytyy tuntea nämä kaksi eri ulottuvuutta, joten palataan siihen seuraavalla kertaa. Kiitos kaikille. Moi moi!